Jason X, Jason avaruudessa. Jason avaruudessa. Kyllä, vuosi oli jo 1999 tai 2000 tai 2001, riippuen siitä, missä maassa, missä päin maailmaa olet, kun Jason X julkaistiin. Tää oli pitkään tuotantohelvetissä New Line Cinemalla. Ja siis muistatte, että Jason Goes to Hell, edellinen Friday the 13th -elokuva, julkaistiin jo 1993, että tästä tuli kokonaista 7 vuotta väliä sitten näiden Jason-elokuvien takia. Tässä oli muutama syy, mikä johti tähän asiaan. Oli ensinnäkin se, että New Line Cinema, ne halusi tehdä ton Freddy vs. Jasonin, mutta sekin oli tuotantohelvetissä. Ja niillä ei ole niinku tekijöitä siihen, eikä mitään niinku järkevää niinku tarinaa siihen. Joten siis se oli vaan jäänyt sillä, että ei vitsi, että ei me oikein tiedetä, mitä me tällä tehdään sitten. Mutta se oli tulossa, ja sitä kehitettiin kyllä tasaisin väliaikoin koko ajan. Mutta siis oli tullut Jason Goes to Hell, se oli aikamoinen floppi, siis ei ainakaan mikään niinku jymy menestys. Ja sitten niinku mietittiin, että okei, tässä tää Jason vastaan Freddy, niin tää vaan venyy ja venyy koko ajan. Niin tehdäänpä sitten jotain tällä meidän Jason-lisenssillä. Ja sitten tuli tämmönen kuin Jason X, eli 10. osa tätä Friday the 13th franchisea. Tai no oikeastaan, nyt kun mulla on siirretty New Line Cinemalle Paramountilla, ei voi olla enää puhua oikeastaan Friday the 13th franchiseista, vaan Jason franchiseista, koska muistatte edellisestä jaksosta, että New Line Cinemalla ei ollut oikeutta käyttää tätä nimeä Friday the 13th, vaan he vain omistivat Jason-nimen sitten jo. Tätä ohjaamaan ohjattiin semmonen äijä sitten kuin Jim Isaacs. Se oli nuori kaveri kans ja melkoisen kokematon elokuvatekijä jälleen kerran. Hän oli ohjannut urallaan oikeastaan vain yhden elokuvan, The Horror Show, mikä oli tämän House-elokuvasarjan. Eli suomeksi Naapurissa kummittelee -elokuvasarjan 3. osa. Se, muistatte se, missä on Lance Henriksen. Ja sitten se on, sillä ei ole mitään tekemistä sen sarjan muiden osien kanssa, mutta mikä on ihan ok filmi. Ja se tuli korvaavana ohjaajana siihen sitten ja hoisi hommaan sitten kotio. Mutta sitten muutama vuosi myöhemmin sitten hän sai pestin tehdä tämmönen elokuva kuin Jason X. Yhdessä kaverinsa Todd Farmerin kanssa sitten kehittivät tämmösen tarinan, siis aihiosta, mikä oli ennen kuulumaton, eli Jason joutuu avaruuteen. Kyllä, kuulit oikein, ulkoavaruuteen sitten. No, tarinahan menee sillä lailla, että on vuosi 2445 TMS, ja sitten maapallo on tuhoutunut kokonaan, ja ihmiset on muuttanut johonkin planeetalle, joka nimi on Maapallo 2. Maapallo 2:sta käy sitten tämmöisiä retkikuntia niin kuin hakemaan Maapallo 1:ltä sitten kaikkea niin kuin hylkytavaraa, scavenger-juttuja, että niin kuin ne vähän niin kuin käy etsimässä sieltä jotain käyttökelpoista. No, käy sitten ilmi, että ne törmää tämmöiseen kryotekniseen laboratorioon, ja elokuvan alkukohtauksessa ollaan nähty, että niin kuin Yhdysvaltain armeija tai FBI tai CIA, mikä tämä instanssi nyt onkaan, on vanginnut Jasonia, se on kahleissa siellä, mutta Jason pakenee, mutta juuri ennen kuin Jason pääsee pakoon sieltä, niin käynnistetään tämmöinen kryolaite, kylmä syväjäädytyslaite, ja Jason syväjäädytetään, ja sitten tämä, jostain syystä tämä syväjäädytys on kuitenkin pysynyt virrat päällä siinä sen verran, että siis se on 400 vuotta kuitenkin ehtinyt olemaan siellä syväjäässä sitten, että ja siis se on edelleenkin jäässä, kun ne löytää sen, ja sitten ne ottaa sen mukaansa. Ja, eli Jason ja sitten tämmönen tuntematon nainen siirretään tähän avaruusalukseen. Heidät, tai tämä nainen herätetään tästä syväjäästä, ja Jason sitten alkaa pikkuhiljaa sulailemaan. Eli huom, nyt aletaan, siis tämä on ihan selvä viittaus Alienin tämä tarina, eli siis avaruusalus laskeutuu, löytää jotain, ottaa sen mukaansa ja nousee ilmaan. No, tämä nainen sitten varoittaa, että Jason fucking Voorhees, teillä on se mukana, se ei ole kuollut, se on vaarallinen tappaja. Totta kai, kuinka ollakaan. Jason herää ja alkaa tappaa sitten tätä avaruusaluksen miehistöä. Miehistöä, joka koostuu lähinnä hyvännäköisistä nuorista ihmisistä, jotka tykkäävät ehkä enemmän kuin avaruusmatkustelusta harrastaa sitten panopuuhia ja sitten vihjäläsiä ja muutenkin käyttäytyä, kuten tämmöiset teinityypit yleensä näissä filmeissä käyttäytyy, joo.
No, täällä aluksella sitten on tietysti tämmönen Marines-tiimi myös, joka lähetetään sitten synkkiin käytäviin jahtaamaan Jasonia, mutta eihän ne mitään sille mahda, koska niin kun Jason tappaa ne kaikki, eli tässä saadaan tää Aliens-referenssi. Ja muutenkin tää viittaa aika paljon näihin tota Xenomorphi-elokuviin siinä, että täällä on jopa hahmoja nimetty samalla lailla kuin Aliens. Meillä on Dallas, ja sitten se on Waylander on yksi hahmo, eli mikä viittaa sitten Alienin tähän Weyland-Yutani-yritykseen sitten. Ja sitten niin Jason on niinku se alieni tässä ja kyllä se tappaa porukkaa. Tässä on eniten sarjassa, mitä on Jason tappaa. 28 se tappaa tässä koko sarjassa. Että siinä mielessä ollaan kyllä ihan hyvillä vesillä tässä. Siinä se juoni oikeastaan sitten onkin, lukunottamatta tätä yhtä pientä yksityiskohtaa, että kuten Alienissa, täällä on myös mukana tämmönen cyborg-henkilö, mutta tässä tapauksessa se onkin tämmönen kuuma cyborg-mimmi, joka sitten osaa taistella ihan vitu hyvin ja sitten sillä on vitusti aseita. Ja se sitten, se saa Jasonin tapettua, se ampuu sitä pään tohjaksi kaikkeen. Kaikki hyvin, ne on lähdössä pois, mutta kuinka ollakaan, se Jasonin ruumis kaatuu just tämmöiseen nanoteknologia-lääketieteelliseen apparaattiin, joka sitten käynnistyy itsestään, ja sieltä nämä miljoonat pienet näkymättömät nanorobotit sitten, mikroskooppisen kokoiset nanorobotit, käyvät sitten yhteistuumin Jasonin kimppuun ja rakentavat siitä, paitsi herättävät sen henkiin, mutta rakentavat myös siitä sitten tämmöisen Uber Jason, eli siitä tulee tämmöinen oikein niin kuin metallinen haarniska ja uusi hieno metallinen toi jääkiekkomaski, että niin kuin näinhän siinä käy, siis tää ei ole yhtään kaukaa haettu. Tuli muuten mieleen siitä, kun tätä sanotaan Uber Jasoniksi, niin siis onkohan monta Uber-kuskia, jonka nimi on Jason, ja onko ikinä kukaan maininnut tämmöset, että hei, Uber Jason, en tiedä. No niin, mutta Uber Jason tulee sitten ja sitten seuraa jännittävä välien selvittely. Ja mä voin sen verran vähän spoilata, että jos sä oot mennyt Alieniin ja miten Alieni voitetaan siinä, niin se on tässäkin elokuussa hyvin samankaltainen kyllä. Siis mulla ei oikeastaan, siis tää on oikeastaan aika mitään sanontaan filmi. Mä tiedän, että monet tykkää tästä filmistä, mutta niin kun, mikähän tässä nyt olisi eniten viesä? Siis tää on menevä elokuva, tässä tapahtuu koko ajan. Mutta niin kun, oikeastaan ehkä tää, mikä on mulle tässä vähän luontaan työtävää, että niin kun, siis kuten Jason Goes to Hell, niin tämäkin elokuva vie Jasonin semmoisille urille, missä sen ei ehkä pitäisi olla. Tää todistaa sen, että niin kun, nämä Paramount Jasonit, nehän on tosi tasasta laatua, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, ja se johtuu varmaan siitä, ja tämä kertoo siitä, että niin kun, tämä on kaikki varmaan niin kun, tämän niin kun, tuottaja Frank Mancuso juniorin ansio, siis se, joka oli tuottamassa aina kakkosesta tähän osaan 8 lähtien. Ja muistatte siinä, kun mä puhuin siitä Friday the 13th part 6, että siis tällä ohjaajalla on semmoinen visio, että Jasonin faija tulee lopussa sinne haudalle, on sellainen viittymäkosta. Niin Frank Mancuso oli sanonut just sillä, että ei, me ei haluta tehdä tämmöstä, me ei haluta viedä franchisea sinne suuntaan. Eli olisi tarvittu niin kuin New Line Cinemallakin joku semmoinen, tiedätkö, vahva tuottajahahmo, millä on selkeä visio siitä, mitä Jason voi olla ja mitä se ei voi olla. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että Jasoni ei ehkä pitäisi olla avaruudessa. Ja hei, mä oon mies, joka yleensä tykkää science fiction jutuista ja sen semmosista vipstaakkeleista, mutta niin kuin, kyllä Jasonin aika vitun kaukana Kristalleikista nyt on, kun se menee siellä avaruusaluksella. Ja varsinkin, kun se puuttuu Uber Jasonista Jasoniksi, niin ohoja, hohoja. Ja sitä paitsi se on Uber Jason, on mun mielestä ihan vitun naurettava. Se on suoraan kuin jostain niin kuin superhero-filmistä. Marvel Superhero, jossa voisi olla tommonen niin kuin ihan pelle juttu. Ja nämä oikeasti nämä Fuck Nuggets Who Made the Film, niin ne oikeasti kuvittelee, että tästä voi tulla trilogia. Ne oli suunnitellut 3 osaa, että mä en muista, mä en ehkä tarkkaan kuunnellut niin tarkasti sitä, kun mä tässä tein kaikkea muuta, kuin kuuntelin kommenttia tätä. Että jotain sieltä niin kuin lopussa, niin kuin viimeisessä osassa tässä trilogiassa, sen mä kuulin, että Jason olisi jotenkin joutunut aikakoneeseen, ja sit se olisi aikakoneella siirretty takaisin ehjänä olevaan maapallolle, ja se olisi joutunut tappeleen itseään vastaan sitten niin kuin nuorenen. Niin tyhmä idea, niin kuin, siis mä tykkään tommoista, siis mä tykkään tällään out of the box, niin kuin crazyista jutuista kyllä, mutta niin kuin, musta tää ei vaan kuulosta hyvältä. Tää ei vaan kuulosta siltä, että se pitäisi olla niin kuin Jason elokuva. Ja hei, toinen juttu, tää oli kallein elokuva, mitä oli ollut niin kuin koko franchise, että oli $15 miljoonaa, kuulostaa isolta, kun
vertaa vaikka niin kuin Jason Goes to Hell, se oli $3 miljoonaa. Jason Takes Manhattan, niin oliko se nyt sitten $5 miljoonaa? Anyway, no tietysti nyt puhutaan 2001 vuodesta, tässä oli pitkä aika välissä, ja elokuvan tuotantokustannukset yleensä oli kasvanut aika paljon. Niin. Mutta siis tämä $15 miljoonaa ei riitä siihen, että tässä olisi tehty niin kuin uskottavaa tätä avaruusmaisemaa. Tässä kommenttiradalla tämä ohjaaja puhuu, että kattokaa, kun hän halusi tätä. Tämä näyttää tosi hienolta siihen budjettiin nähden ja nämä efektit. Niin. Mutta ei, nämä ei mun mielestä näytä kauhean hienolta. Nämä näyttää tosi dated aikansa eläneiltä ja niin kuin sen ajan tuotteelta. Ja niin kuin ei hyvällä tavalla. Siis mä oon suuri, mulla on niin kuin tosi iso luotaan työntävä voima kyllä mulle nämä tämmöiset 90-luvun heikot CGI-efektit, vaikka nyt ollaankin jo 2000-luvulta, mutta siltä ne näyttää heikolta 90-luvun CGI-efektiltä. David Cronenberg näyttelee tässä alussa, se on se yksi äijä, mikä on siellä erikoislaitoksessa, mikä on vanginut Jasonin, se on siellä ja tota noin, niin se saa sitten seipäästä lävitseen. David Cronenberg, jos sä ihmettelet, että miksi vitussa se oli tässä leffassa, mitä se täällä tekee, niin se oli sen takia, koska tämä ohjaaja justiin, tämä Jim Isaac, niin se oli tehnyt paljon efektiduunia. Muun muassa Cronenbergin kanssa oli tehnyt Existentia ja semmoista, ja Kärpäsessäkin oli vissiin ollut mukana, jos en väärin muista. Eli tämä on niinku, taustaltaan on vähän niin kuin toi John Carl Beekler, niin se on sitten näitä efektimiehiä. Niin se oli sitten sanonut tälle Cronenbergille, ne oli ilmeisesti tunsi toisensa, ja nämä kuvattiin kans muuten Kanadassa, oliko tämä Vancouverissa taas kuvattiin tuotantoteknisistä syistä. No, anyway, se oli ohjaajalle puhunut Cronenbergin kanssa sitten, että joo, saisinko lainata teidän erikoisefekti äijiä tässä välissä, että onko mitään. Ja sitten Cronenbergille sanoi, että joo, ei, kyllä se sopii, että ei tässä nyt mitään niin kauheita kiirettä on, mutta sillä ehdolla, että saisinko roolin tästä elokuvasta, tai että mä haluan roolin, sitten all right, ja Jim Isaac oli, että vittu fucking ei, nyt saadaan David Cronenberg näyttelemään tähän filmiin, ja niin se teki. Ja se on ehkä mielenkiintoisin hahmo tässä elokuvassa, tietysti Jasonin lisäksi, koska Jason jäi sitten jälleen kerran Kane Hodder, ja se, hän tekee tutut maneerinsa tässä kyllä kunnialla. Joo. Tämä elokuva, vaikka tässä tapetaan 28 ihmistä, niin tää on kyllä mun mielestä sarjan kesyimpiä. Tässä on muutama verinen kohtaus. Esimerkiksi kaikki muistaa tästä elokuvasta. Se on yksi kieltämättä, se on aika hyvä tappo. Se on ehkä yksi parhaista Friday the 13 tapoista, se kun se pistää sen muijan naamaan siihen nestemäisen typpeen ja sitten lyö se pään palasiksi siihen pöydän kulmaan vastaan. Se on niinku ihan vitu jees. Se on vitu jees. Sitten toinen verinen kohtaus oli se, kun se yksi äijä tippuu siihen pyörivään poranterään. Mä en tiedä kyllä missä, miksi siellä on konehuoneessa tai jossain semmoisessa avaruusaluksessa. Siellä on keskellä lattia pyörivä poranterä, mikä pyörii niin kuin ylöspäin. En mä tiedä, joku voi tipahtaa ja lävistyä siihen, sitä varten se varmaan. Mutta niin kuin, that's it. Tämä on niin kuin tosi kesy leffa ja toi ohjaaja tässä kommenttiralla sanookin, että hän tietoisesti teki, että tämä on niin kuin for my taste. Että siis hän ei tykkää niin kuin lähträtä gorellaa tällään, mutta mun mielestä tämä on niin kuin huono ominaisuus, jos sä lähdet tämmöistä elokuvaa tekemään. Niin. Että niin kuin, sorry nyt, mä oon taas toista mieltä. Ja MPAA:kin, eli Yhdysvaltain elokuvatarkastamme, niin ne ei kai vissiin vaatinut tähän mitään leikkauksia. Ihan jotain kosmeettisia muutoksia. Että tämä, mikä tässä on, se on R-rated-versio ja ei ole mitään olemassakaan edes yritetty mitään sen kummempaa. Jotain se puhui, että jostain efektiotoksesta ne oli valittanut, mutta sitten kun ne pisti sen kevyemmän version, että se oli muutenkin leikkautu paremmin, niin sitten ne meni sillä. Et en mä tiedä, onko tässä mistään unrated tarinaa sinänsä kerrottavana. Ja tää on siis niinku ensimmäinen näistä Friday the 13 elokuvista, jolla ei ole mitään kauheita, niinku, juuri mitään ongelmia MPAA:n kanssa sitten. Et kai sekin on sitten niinku mainitsemisen arvoinen asia. Ne kuulemma tykkäs oikein MPAA:lla, että joo, saa hyvin hiffannoita, miten näitä kuvataan, ettei meidän tarvitse puuttua. Niin, vittu mitä paskaa. Niinku. Ja niinku, ne vielä niinku, vittu mitä paskahousia, niinku MPAA, ne niinku, kuinka ne kehtaa sanoa tollaan, että niinku, joo, että niinku, että tää on vittu mitään elokuvan tekijöitä. Te ootte joku paskahousu, joka istuu niinku persehomeessa kattellen toisten tekemiä filmejä ja määrittelette, että tätä ei saa näyttää, tätä ette saa näyttää. Mun ymmärtääkseni nämä ihmiset ei ole mitään niinku psykologeja tai mitään, vaan ne on vaan just tommosia vitun lehtokurppapaskahousuja saatana, mikä on saanut niinku tommosen niinku ilmasta rahaa saa, kun ne istuu kattelee leffoja saatana. Pääsenkö mä MPAA:lle töihin? Tää oli mun työhakemus.
Niin, semmoinen hauska pieni nippelitieto, että tämä oli ensimmäinen elokuva maailmassa, joka on leikattu täysin digitaalisesti. Tämä siis kuvattiin filmille, mutta tämä filmi skannattiin ja leikattiin sitten tietokoneella. Ja sitten se takaisin optisesti, tai siis se skannattiin sitten takaisin filmille sitten, se, kun se oli leikattu siihen tietokoneeseen. Kuulemma sen ajan tietokoneella tämä ei ollut mikään niin kuin, kauhean easy homma. Mutta ensimmäinen kerta, kun niin oli tehty, ja tosiaan ne säästö siinä paljon kustannuksissa, että niin kuin ei... että niin kuin ei tarvinnut niin kuin erikseen sitten niin kuin näitä digitaalisia efektejä sitten jotain, en mä tiedä sitä tarkkaan. Siis hyvin teknistä asiaa tuli tässä Making of -dokumentissa, mitä mä en välttämättä edes kaikkea ymmärtänyt sitten, joo. Mutta tässä on paljon CGI-efektejä, sanotaan niistä vielä, että se mikä verisissä efekteissä ehkä menetetään, niin on korvattu hienoilla CGI-efekteinä. Niin kun, vittu, tässä on paskoja CGI-efektejä, paskoja CGI-gorejakin kyllä. Niin kun. Ja siis niin kun se holokansi juttu, tässä on se holokannelle menee, ja siellä ne on niin kun se Crystal Lake-animaatio tai simulaatio, niin Ota vaan pois tää, tää on ihan tyhmä juttu. No okei, se, ehkä se just, siinä oli ainoa kohta, missä oli tissi, niin okei, pidän ne, mutta niin kuin, vittu, en mä tiedä, niin kuin, siis varsinkin se monsterikohtaus siellä, niin kuin siellä holokannella, niin se oli huonon näköinen, tyhmä idea ja huonon näköinen. Tälle elokuvalle, niin kyllä tää on parempi kuin toi Jason Goes to Hell, mutta niin kuin jälleen kerran, niin tämä on Jason ihan uusilla urilla, oudolla vesillä, niin ei siis niin kuin... Ja tämä on tylsä, siis niin kuin loppujen lopuksi, tää on, siis vaikka tässä tapahtuu paljon, niin tämä tuntuu pitkältä kyllä. Tämä on kaikki niin kuin yhdentekevää, mitä siellä tapahtuu. Siinä on se just ongelma, kun sulla on näin paljon tappoja, ja siis sitä ei ole niin kuin kauheasti niin kuin maailmalta tehdä sitä build-upia siihen, niin oikeastaan niin kuin jossain vaiheessa niin kuin sä alat kyllästyä, niin mikään ei oikein niin kuin sille kauheasti tunnu millekään, niin se sillä voi tapahtua siinä. Mä annan tälle 2 tähteä, että niin kuin... Sen takia, koska mä annan Jason X:lle 2 tähteä, niin mä annan tälle 2 tähteä. En mä voi antaa vähempää tälle kuin Jason X:lle, koska kyllä tää on parempi kuin Jason X. Mutta jos mä otan, sanotaan näitä, jos mä antaisin Jason X:lle 1 tähden, niin mä antaisin tälle 1,5 tähteä. Kumman mä nyt annan? No, pidetään nyt tää 2 tähteä vielä. Tää on kuitenkin Jason, se on avaruudessa. Mä tykkään science fictionista, joten menköön nyt sitten. Jumalauta, Pentele, saakeli. Tässä meillä on siis tämä digitaalisesti editoitu filmi, meillä on 1 Blu-ray siinä, Jason X, tämä on aikaisemminkin ymmärtääkseni on täsmälleen sama printti julkaistu, eli widescreen 1.85 kuvasuhteella ja 5.1 ääniraidalla varustettuna. Siinä tuli paljon justiin hyviä näitä nippelitietoja, mistä mä just selitin, että niin kun oli MPA on tykännyt ja sitten, että miten ne on tehnyt. Ja se täytyy sanoa, että harmikseen kyllä nyt kun mä muistan sen sanoa, niin tämä ohjaaja Jim Isaac kuoli vuonna 2012, mikä blood cancer, onko sillä joku suomenkielinen vastike, mutta verisyöpään sitten, että rauha hänen sielulleen ja sitten, että... Sitten tässä on tosi hyviä nämä new interviews, eli tässä on Sean S. Cunningham, Noel Cunningham ja aktor Kane Hodder ja Kirsti Angus, että tein niin on-screen teekö niin videohaastattelut. Ne, niissä oli paljon tätä hyvää faktaa kyllä siinä, että ne kannattaa katsoa, jos tämä kiinnostaa. Sitten on Many Life of Jason Voorhees, tämä on tämmöinen funny dokumentti, että kaikkea mitä Jason vuosien varrella tehty, vähän tämmöinen niin best parts, niin kuin, jos tämmöisiä tykkää katsoa, niin se oli varsin ok sitten. Sitten oli Making of Jason X by All Means Necessary. Enemies Necessary, ja se oli niin kuin dokumentti tämän elokuvan tekemistä. Siinä valotettiin tosi paljon näitä tämmöisiä teknisiä puolia, mitä he sitten joutuivat kohtaamaan tätä elokuvaa tehdessä, ja myöskin tästä niin kuin digitaalisesta prosessista sitten, mitä se oli editissä, ja kuinka paljon ne säästi rahaa sen digitaalisen editin takia, ja niin poispäin. Aika teknistä asiaa, mutta jos semmoiset kiinnostaa, varsinkin tämmöisen niin kuin CGI:n, tiedätkö, niin kuin ihan aikakauden alun näitä tämmöisiä muistelmia, niin tässä on semmoinen harvinainen tapaus, kun näitä on. On sitten. Ja kuuleman mukaan ne vähän aikaa pohti tämän kuvaamista digitaalisesti, kuten Star Wars kuvattiin sitten, onko se sitten 2 vuotta myöhemmin. Mutta siihen aikaan ei ollut vielä kehitetty semmoista niin kuin digitaalista filmikameraa, millä esimerkiksi Star Warsit kuvattiin sitten, että se oli vielä vähän työnnällä. Muuten ne olisi varmaan käyttänyt sitä, joo. Overall, hyvä paketti tämäkin, ja tietysti tämähän on aivan mahtava paketti, mutta... Leffa nyt ei varsinaisesti ole mikään älyttömän hyvä, ihan oikeesti. Mä muistan, kun mä sen näin, pitiköhän sen tulla elokuviin? Mä en muista, se mun mielestä piti tulla elokuviin, mutta sit se ei tullut Suomessa elokuvia. Olimme pettyneitä perkeille. Ja sitten
sitten mutta sitten me vuokrattiin se ja katsottiin, ja kyllä mä varmaan muistan, että silloin se oli, tuntui tosi hyvältä, mutta silloin nämä Jason-hommat, kun ne, tää oli ensimmäinen Jason, mikä oli uutena, tuli videolle Suomessa tietysti. Mutta, ja se oli niinku silloin vänkää, kun ooo, nyt näkee Jasonia ja suomalaisessakin videovuokraamassa, Makuunissa oli Jasonia. Tästä me, sitten meille tuli Samin kanssa, käytiin kiusaamassa aina sitä alakerran, tai Tammelantori Makuunin vuokraamon tyttöjä aina, että mentiin kysyä, että on krapulassa, että no, onko uusinta Jasonia? Ja sitten, mikä? Uusin Jason, onko? No katsotaan, mikä se niin kuin Jason? Niin Jason. Joo, ei ole tullut Jasoni. Noniin, se siitä. Kiitos kun jaksoit katsella ja kaikki nämä usual stuff. Eli muista tykätä ja muista tilata kanava ja paina sitä liity-nappia, jos haluat oikeasti liittyä tukia jäseneksi, että tämmöisiä älykkäitä juttuja tukemaan, mitä mä tässä teen. Ja todellakin, tämä on hieno boksi, se kannattaa ostaa, ja se kannattaa ostaa siitä kuvaustekstissä olevan linkin kautta, koska se on mun sponsorilinkki, ja mä saan siitä vähän pientä sivutuloa siitä, jos sitä kautta tämän filmiboksin tilaa. Hei, hyvä, muistakaa yli huomenna sitten, ei kun 3 päivän päästä, muistakaa sitten se Jason Live. Ja muistakaa todellakin katsoa nämä aikaisemmatkin Friday the 13th maratonin jaksot, jos sieltä on joku jäänyt välistä, koska niin kun koitetaan saada näille kaikille vähintään 1000 katsomiskertaa, eiks jee. Semmosia mulla oli tällä kertaa, ja sinä olet paras Jason-fani, kun jaksat katsella näitä mun juttuja, ja todellakin toivottavasti saat hyvin unen päästä kiinni ensi yönä, kun pistet pääsi tyyny. Se on mun vilpitön toinen. Kiitos seurasta, moro! Oi vitsi, Jason X, Jason in the space, Jason the fucking outer space, man. Fucking Jason, fucking Voorhees, man.